Tervetuloa aamukahville. Tänään puhumme, mikä on tärkeää, kun opiskelet vierasta kieltä. Muista nämä asiat, kun alat opiskella uutta kieltä. 1. Puhu heti. Heti ensimmäisenä päivänä, kun olet kurssilla tai kun olet maassa, puhu heti. Kuuntele ja sano samalla tavalla. Puhu heti. Kuuntele sinun omaa puhetta. Ja heti ala puhua. 2. Rakasta virheitäsi. Improvisaatioteatterissa sanotaan, että moka on lahja. Myös kielen oppimisessa moka on lahja. Leiki kielellä. Yritä, kokeile. Jos tulee virhe, ei se haittaa. Rakasta virheitäsi, niin sinä opit. Täydellinen on hyvän pahin vihollinen. 3. Hyväksy, että et ymmärrä kaikkea. Sinun ei heti tarvitse hallita, kontrolloida kieltä. Sinun ei tarvitse ymmärtää 100-prosenttisesti kaikkia sanoja, kaikkia ilmauksia, kaikkia sääntöjä ja kaikkia syitä, miksi jokin asia on niin. Hyväksy, että et ymmärrä kaikkea. Anna mennä. Jonain päivänä sinä ymmärrät, miksi. 4. Rakastu kieleen. Etsi jokin asia kielessä, joka motivoi sinua oppimaan sitä kieltä. Oli se ihminen, musiikki, runot, luonto. Mikä motivoi sinua oppimaan sitä kieltä? Mitä asiaa sinä rakastat siinä kielessä tai kieliympäristössä? 5. Älä estä itseäsi oppimasta. Tarkoittaa, älä ajattele aina ensimmäiseksi, oi suomi on niin vaikea kieli, ei sitä voi osata. Älä ajattele niin. Ajattele, että minä opin tämän kielen. Minä osaan puhua. Minä voin tehdä tämän. 6. Älä estä itseäsi oppimasta. Nähdään taas.